Erittäin aurinkoiset ja kesäiset tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Nyt kuulkaa välittömästi aivan ensimmäiseksi, niin sieltä kuulkaa alareunasta, huitaskaahan sinne tämä. Ja tiedättekö mitä? Tänään on aivan mahtava juttu, nimittäin mä näytän teille, mitenkä te voitte välttää tuhoamasta teidän huippulaadukasta leikkurianne. Se voi olla vanha tai se voi olla uusi ja tämä oikeasti toimii tämä homma. Tällä kertaa mä painotan, että näihin kaikkiin ne leikkureihin ei voi tulla tätä samaa vikaa. Nimittäin, jos sinulla on muovirunkoinen leikkuri, niin onnittelen! Sinulle ei välttämättä tule tätä ongelmaa. Mutta jos sinulla on metallia rungossa, tai et tiedä onko se metallirunkoinen, niin suosittelen kumminkin tekemään tämän. Ja joka tapauksessa suosittelen tätä tekemään, vaikka sinulla olisi muovirunkoinenkin leikkuri. Eli tommonen metallirunkoinen leikkuri pääsee ruostumaan toi runko. Se pääsee ruostumaan, eli tämähän on muuten aivan huippuleikkuri, koska siinä on tämmönen nimittäin ominaisuus, että se niin sanotusti joustaa tällaisista möykyistä kivasti. Eli tuo on vähän tämmönen niinku kita. Se on täysin märäntynyt tämä leikkuupöytä. Miksi tätä nyt sitten kutsutaankaan, mutta joka tapauksessa tämän olisi voinut välttää. Ja nyt te ajattelette ensimmäiseksi, että tämän olisi voinut välttää sillä säännöllisellä pesulla. Mä en tarkoita säännöllistä laitteen pesua, vaan ensimmäinen asia, mikä estää tätä hommaa, että teille ei tule käymään näin, niin älkää säilyttäkö ruohonleikkurianne, kuten meillä on säilytyksessä jyrsin. Se on tuolla taivas alla täysin ihan ilman peittelemättä, mutta se toimii. Mutta se ratkaiseva tekijä ei ole se pesu. Eli se auttaa kyllä. Eli teillä on nyt semmonen juttu, että kun te olette leikannut nurmikkoa ja teillä on moottori täysin jäähtynyt ajonjäljiltä, niin otatte ja yksinkertaisin konsti on painaa tämä kahva alas, näin, ja painaa tuohon joku paino päälle. Jääkö tämä tähän? Eli Bringstrattonin leikkureille ainakin voi tehdä tällä lailla, että painatte kahvan alas, moottori on jäähtynyt, otatte ja pesette vesiletkulla kunnolla tämän osan täältä pois. Kaiken tämän. Tässäkin on muovinen kyseessä, niin täällä on erittäin paljon töhönää ja tällaista. Mutta helpompi konsti, että teidän ei tarvitse nostella tätä, niin on se, että jos viitsitte, niin tehkää reikä. Tehkää reikä tähän kohtaan ja sen jälkeen ton näköinen puutarhaletkun liitin, se menee tähän osaan, joka tämä osa tulee puutarhaletkuun, niin se menee tähän osaan kiinni. Ja kun teillä on puutarhaletkussa se liitin tässä päässä, niin laitatte sen siihen teidän ruohonleikkuriin kiinni ja pistätte sen käyntiin sen ruohonleikkurin, tai itse asiassa laittakaa ensin vesi virtaamaan erittäin tehokkaasti tästä vesiletkusta. Ja sen jälkeen pistätte ruohonleikkurin käyntiin, niin kas vain, ja teillä on automaattinen puhdistus. Se toimii erittäin tehokkaasti. Eli saatte sen vedellä putsattua. Tämä on se yksinkertaisin konsti, mutta minun mielestäni tämä ei riitä suojaamaan täydellisesti siltä ruostumiselta. Se auttaa suojaamaan ruostumiselta ja hajoamiselta tuota runkoa, että otatte ja laitatte sinne esimerkiksi sumutepullolla ruokaöljyä säännöllisin väliajoin. Silloin se on ekologista niin sanotusti tuolle nurmikollekin. Se ei sieltä mene yhtään mihinkään. Eli te voitte tehdä esimerkiksi sillä lailla, että otatte ja pistätte tuota ruokaöljyä, kun te olette nostanut sen ruohonleikkurin ylös, niin suihkutatte sinne
pohjaan vain terän alle ruokaöljyä vähän sumutepullolla muutaman suihkauksen säännöllisesti, niin se kuulkaa toimii aivan täydellisesti. Se suojaa, tai sitten te voitte vaihtoehtoisesti käyttää jotain ehkä WD-40, mutta voi olla, että on jossakin muualla ehkä hieman enemmän rasvaisuutta ja öljyisyyttä, niin se kyllä siellä toimii. Pari kertaa kesässä, kun suihkutatte sen öljyn sinne, niin se toimii ihan nappeasti. Mutta jos teillä tosiaan on muovirunkoinen leikkuri, niin teillä ei silloin ole sitä ongelmaa. Ja tää leikkuri, mikä tässä on, niin kuten huomaatte, niin näissä on kaikissa samantyyppinen moottori, mutta nämä ei ole ihan samoja moottoria. Toi on pikkusen antiikkisemman aikainen kuin mitä esimerkiksi nämä. Mutta tässäkin leikkurissa on tuo primeri tässä, eli se ei ole ihan niin sanotusti niin antiikkinen kuin esimerkiksi tämä, jossa ei ole primeria. Tässä ei ole primeria, vaan tässä on niin sanotusti tällainen ihan kaasukahvasysteemi. Eli tää on erittäin retro meininki tuo. Se on ollut veljelläni lainalla, hänellä oli hajonnut leikkuri, niin se oli veljelläni lainalla, mutta nyt se on palautunut takaisin lainasta. Ja nyt kun rupesin tarkemmin ajatellen muistelemaan, niin tämä leikkuri ja tuo leikkuri, ne on meillä niin kuin kaksi pääasiallista käyttöleikkuria tällä hetkellä. Ja meillä on ajettava leikkuri tuolla, mutta yksinkertaisesti se on, kuulkaa rakkaat katsojat ystävät, niin tehokasta hyötyliikuntaa lykätään ruohonleikkurilla, ja mekin lykkäämme yleensä 2 pekkaan tuon meidän nurmikko-pihapiirin, niin se on sellainen noin tunti, ehkä vähän päälle. Mutta minä kiitän, muistikohan tulla seuraavan kerran paikan päälle. Yes.